viime jaksossa tapahtunutta. Oikeasti mä rupean jo vähän pelottamaan. Soitan äidille. Piip, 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 piip. Okei, äiti, moi. Opettajahan vielä eikä se löydy mistään luokasta, eikä 2B:nkään. Okei, tulkaa meille äkkiä, siellä voi olla vaarallista. No niin, äiti, me ollaan tulossa, tuuks hakea meidät? Joo, tieto tulee. No niin, sit mennään vaan ulos tuolta pelottavasta koulusta. Toivottavasti täältä ei tapahdu mitään sillä aikaa. Me ollaan poissa. Mua on vielä hypottaa, tuleeko se äiti? Mä tulen siellä on vaarallista. Jos opettajakaan ei löydy eikä mistään oikeasti. Äiti pelottaa. Mä haluan kotiin. Ei auta mitään, ei edes koti. Meidän pitää olla kaikkea yhdessä, mutta se on pikkuissasan katsotaan pikkuissakosta. Ootko tosissaan? Sinä on voinut käydä jotain. Äkkiä mennään jo. Äiti, tuu jo ovi. Joo, minä tulen tuolta. Odota hetki vain. Näin avasin oven. Tulkaa jo äkkiä. Siellä voi tapahtua ihan mitä vaan. Mä menin nyt yläkertaan noin.